Miika ja Tommi Mäkinen, lauantaina lähdette motocrossin joukkueen SM-kisoihin. Minkälaisin ajatuksin suuntaatte tuon? Mitallia lähdette hakemaan, että todella hyvät mahdollisuudet on tuohon 3 sakkiin ajaa. Et yritetään nyt saada sieltä mitalli. Niin, 2 vuotta sitten tuli 4. ja mitä pitää tehdä paremmin, että nyt kirkastuu mitalliksi asti? No nyt meillä on vähän parempi joukko, että silloin Miika ei ajanutkaan silloin, että se oli loukkaantunut. Ja nyt on parempi joukko, että nyt se pitäisi vähän niin kuin itsestään, tai silleen, että kaikki ajaa vaan tekee niin kuin oman hyvän ajon, niin sillä se mitalli pitäisi tulla. Minkälainen kisa on odotettavissa tuolla Hyvinkään radalla? No tosi tiukka kisa, että siellä on ainakin 3 semmoista joukkuetta, että ketkä pystyy ajamaan tosissaan sinne mitallille. Että saapi antaa tietysti kaikkensa, mutta kyllä niin kuin sitä hyvää tulee, kun ajaa vaan oman perusajon. Tommi Mäkinen, saavutit Suomen mestaruuden tässä hiljattain. Minkälainen merkitys sillä on ollut sinulla? No tietysti kyllä nyt fiilis on aina parempi kuin voittaa mestaruuden. Että ihan hyvä semmoinen, kyllähän se nostattaa niin kuin mielialaa ja aina siitä niin kuin saa vähän itseluottamusta lisää kun voittaa. Että ihan positiivisesti on vaikuttanut. Minkälaiset tavoitteet sinulla on urasi jatkon kannalta? No luultavasti ajan nyt ensi vuonna vielä, mutta ihan niin kuin Suomessa, vaikka keväällä käydään varmaan reenaamassa jossakin ulkomailla ja muutama kisa ajetta, mutta ihan Suomessa vaan jatkan, jos jatkan. Miika, olit SM-sarjassa 6. tässä samassa luokassa, kun Tommi voitti. Minkälaiset ajatukset sinulla on uran jatkon kannalta? No jatketaan vielä seuraava vuosi ainakin, että yritetään saada nyt mitalli seuraavana vuonna SM-luokasta ja sitten katsotaan taas eteenpäin, että miten on mennyt. Nyt on mennyt kuitenkin kehittynyt joka vuosi todella paljon ja ajo parantunut ja kaikkea, että ihan hyvät mahdollisuudet olisi saada seuraavana vuonna mitalli tuosta SM-luokasta.